Mä oon tässä suunnitellut keittiön pientä muutosta. Mä oon muuten tykännyt tosi paljon meidän keittiöstä. Se on ollut tosi toimiva ja ihana. Ja siellä on leiminuuni, mistä en missään nimessä halua luopua, mutta se on rakennettu uusiksi, oliko se nyt 90-luvulla vai 2000-luvulla, mutta kuitenkin siihen on tehty semmoinen vuolukivi leiminuuni. Ja se vuolukivi ei ole koskaan kauheasti ollut mun mieleen, että mä tykkään tuosta keittiön muuten perusilmeestä, mutta se vuolukivi ei sovi tuohon noin, eikä ole mun silmään semmoinen miellyttävä. Niin mä haluaisin päällystää sen jollain lailla, en missään nimessä purkaa, vaan päällystää sen. Ja mä katsoin tuommoisen ohjevideon, siinä se oli käsitelty jollain semmoisella aineella, mä en tiedä oliko se ihan itse asiassa maalia vai oliko se joku ihan pinnoteaine, mutta tulikiven sivuilla oli ihan ohjevideo siihen, miten sen voi tehdä ja millaista ainetta siinä voi käyttää, mutta siinä oli vain vitivalkoista ja mä en ihan ehkä haluaisi sitä leivinuunia vitivalkoiseksi, kun siinä kuitenkin tehdään ruokaa ja on nokea ja puuroskaa kaikkea, mun olisi kivempi, että se olisi joku semmoinen ehkä hiekan sävyinen tai peike tai sen tyylinen. Se olisi kiva, että se pinta olisi semmoinen epätasainen, vähän niin kuin rapattu pinta, ettei se olisi ihan semmoinen maalattu pinta. Mutta katsotaan, mä en tiedä vielä tarkemmin mitä vaihtoehtoja on, mutta haluaisin tehdä sen uusiksi. Ja toinen, mistä mä haaveilen niin kuin vuosi sittenkin, on se sivurakennuksen laitto. Sitä me viimeksi vuonna ehdittiin jo tyhjentää, kun se toimi meillä varastona. Tyhjennettiin se tavaroista ja ehdittiin vähän puhdistaa ikkunoita ja seiniä. Ja siellä oli löyty oravanpesä, joka saatiin siirrettyä. Ja sitten loppukesästä ampiaiset valtas sen, että sinne ullakon lattian ja sen sivurakennuksen katon väliin rakentui ampiaispesä. Ja niitä oli todella paljon siellä. Et sinne lähelle ei voinut mennäkään, ellei olisi pyytänyt jotain tuholaistorjuja, mutta siihen me ei ryhdytty. Niin nyt toivotaan, että talven aikana se pesä saataisiin sieltä hävitettyä ja siellä pystyisi taas jatkamaan meidän projektia. Mä haluttaisiin sinne tehdä vähän semmoinen niin kuin kesämökkimäinen, että siellä on se toinen puoli on niin kuin ihan vaan hirrellä, niin siitä tehdä semmoinen kesäkeittiö sinne ja makuutilat, että siellä voisi olla sitten kesällä mahdollisesti myös yötä. Sehän on siis tässä ihan meidän vieressä ja samalla tontilla. Ja sinne ei tule juokseva vesi, mutta siitä vastapäätä on meidän saunarakennus, mihin tulee sitten kylmä vesi, mistä voi sitten kantaa sinne juomaveden. Ja jos tarvii jotain tiskata, niin voi siinä saunan puolella sitten tiskata. Ja sitten meillä on siinä edessä on terassi, niin sitten voi siinäkin tehdä jotain ruokia, grillata tai jotain. Mutta mulla on nostanut siinä valmiiksi semmoisen, kun sähkö sinne tulee, niin semmoisen yhden levyn sähkölieden sinne, että siinä voi valmistaa sitten vaikka keittää perunat, jos vaikka grillaa pihassa. Niin sitä projektia haluaisin kans päästä jatkamaan, mutta mä aion tehdä nyt vähän uuden suunnitelman, nyt kun on ollut aikaa miettiä, tosiaan kun ei saatu sitä viime vuonna tehtyä. Ja meillä ei ole mitään aikataulua, meillä ei ole mitään kiirettä minkään suhteen, me ei haluta lyödä mitään aikataulua, vaan mä tehdään niin, että mikä tuntuu hyvältä ja miten meillä on niin kuin aikaa ilman, että se on kauhean niin kuin tavoite saada just vaikka että pitää olla kesäkuussa valmista, niin meillä ei ole semmoista. Niin nyt kun on ollut tässä mennyt aikaakin, niin mä haluan varmaan vähän uusiksi suunnitella, että mitä sinne tulisi ja mitä mä sinne haluan. Mutta ainakin se on pysynyt se, että mä haluan sinne sen keittiötasoon, niin missä voi tehdä sitten niin ruokaa ja sitten, että pääsee sinne yöksi. Se on vähän niin kuin kesämökki. Niin semmoista.